Todellakin hieno yhteinen tapaaminen siellä. Ja siellä, niin kuin tiedätte, tuohon itämaiseen tyyliin, niin kokouksetkaan ei ole aivan niin lyhkäisiä, että 3 ja 4 tuntia siellä näitä tilaisuuksia pidettiin, että siinäkin oli monenlaista puhujaa ja todistusta ja laulua ja kertomusta, mutta siitä huolimatta väki ei väsynyt, vaan he halusivat olla yhdessä ja tulla yhteen. Ja tällaisilla päivillä on äärettömän tärkeä merkitys näiden romanityöntekijöiden keskellä, että he saavat rohkaistua toinen toisistaan, että Jumala on meidän kanssamme ja me menemme eteenpäin ja me voitamme alaa ja Jumala toimii kauttamme. Ja oli mukava nähdä myöskin nuorta väkeä siellä, olivat yhtä lailla mukana ja innostuksissaan siitä työstä, ja oli todella hieno yhdessä heidän kaikkien kanssa olla siellä. Sitten oli myöskin hieno kokea sitä, että Valko-Venäjän helluntaiunionin piispa Leonid oli myöskin mukana siellä päivän, ja hän antoi omasta ajastaan meille, julisti Jumalan sanaa ja puhui siitä, kuinka meidän tulisi rakastaa kaikkia kansoja. Aivan niin kuin veljemme toi tässä alussa, että me rakastaisimme jokaista kansallisuutta ja ihmistä riippumatta heidän lähtötilanteestaan. Oli hieno kuulla, kuinka Valko-Venäjä on syttymässä lähetystyölle. Ja valtavaa oli myöskin kokea se, että tämä romaanilähetystyö on siellä arvokas osa, jota myöskin koko Valko-Venäjän helluntaiunioni arvostaa ja haluavat tällä tavoin olla tukemassa sitä työtä, että se ei ole niin kuin irrallinen osa, erillinen osa, vaan se on osa koko tuon Valko-Venäjän helluntailiikkeen työtä. Ja oli todella hieno olla mukana noissa tilanteissa. Eli tämä on sellaista yksi osa sitä työtäni, mitä teen. Käyn eri puolilla tapaamassa työntekijöitä, rohkaisemassa, tutustumassa, verkostoitumassa niin, että me voisimme täällä kertoa työstä, voisimme saada esirukoilijoita, ihmisiä tämän työn taakse, jotta voisimme mennä eteenpäin yhdessä. Sitten tällainen aktiotyö, joka on erityisesti meidän sydämillämme, ja niin kuin näette kauniin logon, olemme siihen taiteilleet logon Love for Roma. Rakkautta romaneita kohtaan tai rakkautta romaneille, ja se on meidän mottomme tässä aktiolähetystyössä. Ja me saimme olla lähettämässä aktioryhmiä eri puolille kohteitamme. Ja niin kuin tässä näette, tämä on tuolta Ukrainasta. Ja siellä sellainen paikka kuin Mukatsovo, jossa asuu noin 5000 romania sellaisessa ketossa. Ja siellä, kun aktioryhmä lähti ja yhdessä paikallisten kanssa, siinä on Tipi, joka on paikallinen pastori sieltä, aktiotiimi sai julistaa, kertoa Jumalan väkevistä teoista. Ja siellä he saivat julistaa ihmisille syntejä anteeksi, ja siellä ihmisiä pelastui ja tuli sisälle Jumalan valtakuntaa. Ja eri puolilla itäistä Eurooppaa tänä vuonna olemme saaneet olla tukemassa, siunaamassa, lähettämässä näitä aktioryhmiä, jotka tekevät työtä ja ovat mukana. Pitävät evankeliointitilaisuuksia, pitävät lasten leirejä, erilaisia, mitä aktioon voi vain liittyä. Ja olemme todella iloisia siitä, että saamme olla tässä aktiotyössä voimakkaasti mukana. Ja meidän suunnitelmamme, meidän tahtomme on, että löytäisimme lisää aktiolaisia, löytäisimme lisää aktioryhmän vetäjiä, jotka voisivat näihin meidän kohteisimme olla tulevina vuosina viemässä aktioryhmiä. Tässä on hieno tapaus siitä, kuinka Unkarissa Suomesta käsin aktioryhmä tuli ja palveli yhdessä Unkarin romanimission kanssa siellä. Kävivät eri paikkakunnilla, pitivät ulkoilmatilaisuuksia romanikylissä, pitivät leirejä ja kokivat siellä, kuinka Jumala toimi. Ja tämänkin aktioryhmän toimesta tuli useita ihmisiä uskoon, jotka halusivat antaa elämänsä Jeesukselle. Ja myöskin eräs voimakas kokemus oli siellä, että yksi ihminen, joka oli vakavasti sairas, parantui tämän aktioryhmän rukouksen kautta. Kun he rukoilivat tämän ihmisen puolesta, niin jälkeenpäin sieltä romanimission veljet Unkarista ovat raportoineet ja kertoneet, että tämä ihminen on tullut terveeksi ja on saanut terveyden. Eikö se ole kiitoksen aihe Jumalalle, että Jumala toimii
ja tekee asioita. Ja on valtava, että saamme näitä aktioryhmiä lähettää. Ja tässä itse olen pyrkinyt koordinoimaan ja etsimään näitä kohteita, mistä löytäisimme, missä voisimme palvella, missä on vastaanottoa, että voimme näitä ryhmiä lähettää. Ja sen lisäksi, että olemme olleet tällaisissa aktioissa, niin meillä on myöskin tällaiset rakennusaktiot ovat sellainen tärkeä asia. Ja erityisesti haluaisin sanoa teille miehet, jotka osaatte rakentaa, olette rakennusalan ihmisiä tai jollakin tavoin pysyy vasara kädessä, niin vaikka ajattelet, että olisit eläkkeellä tai muuten, että eipä sinulle ole käyttöä, niin tiedätkö, tällaisessa aktiossa, kun lähdetään rakennusaktioon, on sinulle käyttöä ja Jumala haluaa ne lahjat, jotka hän on sinulle antanut käyttöön. Ja mekin saimme olla tuossa alkukesästä tuolla Ukrainassa, Ratvankassa. Meillä on näitä rukoushuonehankkeita eri puolilla, koska ihmisiä tulee jatkuvasti uskoon, eikä ne mahdu enää sellaisiin muutaman neliön taloihin, mitä näillä ihmisillä on, niitä hökkeleitä. On pakko saada rukoushuoneita näille paikkakunnille. Ja täällä Ratvankassakin on sama tilanne, että ihmisiä on tullut uskoon ja siellä tehdään voimakkaasti työtä, niin on pakko saada rukoushuone, että voidaan kokoontua. Ja lähdimme tuolta Kurikasta Markus Keväärannan kanssa, joka on pastori, ja Järvelän Miikan kanssa tuolta Ullavasta. Ja sitten meitä vastaanotti siellä Hekkala Veikko. Se on Veikon ja Kirsin työaluetta, missä he ovat ja elävät siellä ja tekevät yhdessä työtä siellä paikallisten kanssa. Menimme sinne ja lähdimme tekemään työtä ja itse olen toiselta ammatiltani putkiasentaja ja sain olla siellä tekemässä vesijohdot siihen tulevaan rukoushuoneeseen ja vedettiin myöskin sitten viemäriä sinne, että seuraavaa vaihetta kun lähdetään tekemään, niin ovat ne asiat jo siellä niin kuin valmiina. Ja katsotaan tässä pieni video liittyen tähän. Tässä Ratvankassa asuu 5-7 000 romania tuon kaatopaikan päällä. Ja tässä Sergein koti, joka toimii siellä työntekijänä ja on tämän Karpaatian alueen elämä ja valon johtaja ja on siellä useassa työpisteessä mukana. Hän asuu siinä kaatopaikan keskellä ja me otimme sitten siinä tämän traktorin, jolla raivasimme tämän kaatopaikan tästä heidän alueeltaan niin kuin tyhjäksi, niin kuin näitte tänne vasemmalle puolelle sitä rojua. Ja sitten on tosiaan lähdetty tekemään sitä työtä niin, että nyt ollaan sitten tässä pisteessä, eli kuten näette, niin siellä on hieno trompooli, ajoimme sinne erilaista mursketta sitten, ja siellä on tosiaan täällä vasemmalla sitten, se ei näy kuvassa, niin vesijohto ja viemäri on siellä tulevan niin kuin rakennuksen sisäpuolella, ja nyt on tarkoitus sitten, että myöskin aikanaan tämä alue sitten aidataan, jolloin tulee aita ympärille, kuten ymmärrätte, niin noissa Itämaissa, joissa on tuo vanha kommunistinen perintö, niin siellä yleensä kaikki, mikä ei ole aitojen takana, niin on yhteistä, ja sen takia pitää tuollaiseenkin paikkaan niin saada pikimmiten aita, että sieltä niitä asioita ei sitten viedä.
Mutta tässä on tarkoitus tosiaan niin, että nyt loka-marraskuun taitteessa lähdemme jälleen veljet liikkeelle. Markus ja Kurikan helluntai-seurakunta ovat tehneet paljon työtä ja ovat keränneet varoja. Siis mehän toimimme aivan uskon varassa. Eihän meillä mistään valtiolta mitään budjettia ole, vaan tällä tavoin kun me liikumme ja kerromme ja puhumme, niin eri seurakunnat syttyvät. Ja siellä Kurikan seurakunta on syttynyt ja tähän on sitten seuraavassa vaiheessa tarkoitus saamme muutaman ammattimiehen mukaan sieltä Kurikasta, niin että tulee pohja tuohon ennen talvea ja sitten lähdetään keräämään taas jälleen varoja, että voidaan sitten alkaa sitä tiiliseinää tekemään ja nostamaan seinää ylöspäin. Mutta askel kerrallaan ja tällaisissa hankkeissa olemme mukana ja tämä aktiotyö on joskus tällaista, että me menemme sinne kumisaappaat jalassa ja hyppäämme monttuun ja teemme tällaisia asioita, mutta se on aivan yhtä lailla tärkeää, että me voimme tulla veljeään sisarien rinnalle sinne ja osallistua ja olla mukana työssä heidän kanssaan. Eli siis aktiotyötä, muistakaa täällä myöskin lähetyspiirissänne aktiotyön puolesta, rukoilkaa, että jälleen tulevana vuonna, ensi vuonnakin aktioita voitaisiin mahdollisimman paljon olla viemässä eri puolille. No nyt sitten erittäin hieno asia, josta saan tuoda kiitosaiheen, on kesän lastenleirit, jota olemme pitäneet eri puolilla näitä kohteitamme. Me tiedämme, että monta kertaa lapsille tuo kesäleiri on sellainen haave ja unelma, joka ei täyty, koska monessa perheessä on useita lapsia ja lasten lähettäminen kesäleirille, se on kuitenkin maksaa. Sielläkään ei ruoka ole ilmaista, eikä ne paikat, missä näitä pidetään. Vaikka siellä paikalliset palvelevat vapaaehtoisena leireillä, tekevät työtä, niin kuin täälläkin, mutta aina tulee kuluja, kun pidämme leirejä. Ja tänä vuonna todellakin tämän meidän yhdelle vähimmistötyön kautta me pystyimme olemaan taloudellisesti mukana niin, että saimme tukea 650 lasta ja se tietää lähes 20 000 euroa, minkä sijoitimme tähän lapsityöhön ja leirityöhön. Ja tämän olemme saaneet myöskin lahjoituksina, että ihmiset ovat lähteneet, seurakunnat ovat lähteneet, olemme puhuneet, kertoneet siitä ja vedonneet siihen, että seurakunnat ja yksityiset ihmiset lähtisivät mukaan, koska me tiedämme, että lapsiin ja nuoriin täytyy panostaa. Mitä meille Raamattu opettaa? Se puhuu siitä hyvästä maaperästä, johon täytyy evankeliumin sanoma kylvää ja viedä. Ja tuolla maissa erityisellä tavalla romanilapset ovat alttiita, niin kuin näette tuon ympäristön, missä he ovat. Siellä on monta kertaa ne pahat asiat vastassa jo liian nuorena. Ja jos me voimme olla kylvämässä tuon sanoman heidän sydämiinsä, oikealla ajalla se voi kantaa hedelmää koko elämän. Niin kuin täällä Suomessakin monet meistä ovat lapsityön ja leirityön hedelmää. Moni on ensimmäisen kerran saanut kosketuksen Jumalan valtakuntaan näillä leireillä. Ja samoin näillä Itä-Euroopan leireillä me uskomme, että tämä työ tulee vuosien päästä kantamaan hedelmää ja se mitä me tänä päivänä satsaamme lapsi- ja nuorisotyöhön tässä muodossa ei ole turhaa, vaan Jumala tekee asioita ja me saamme nähdä hedelmää. Ja on hieno nähdä, miten siellä nuoret ovat, lapset ovat leireillä mukana ja saavat mahdollisuuden kuulla sanomaa Jeesuksesta, saavat mahdollisuuden valita Jeesuksen elämäänsä. Ja tämä on sellainen suuri kiitosaihe, josta itse henkilökohtaisesti olen todella suuresti kiitollinen Suomen seurakunnille ja ihmisille, joilla on sydäntä lähteä tällaisiin haasteisiin mukaan, että voimme olla tukemassa näitä lasten leirejä. Sitten haluan vielä tässä loppupuolella tätä kertomusta, jossa kerron näistä työkohteista ja ajankohtaisista asioista. Kerron Bulgariasta sellaisen erittäin mielenkiintoisen tilanteen. Bulgarian Sredetsissä meillä on yhteistyökumppani aivan Mustanmeren rannalla. Siinä 30 kilometriä näistä turistipaikoista, Golden Beachistä ja muualta elää tuollainen 5000 romania sellaisen mäen päällä siinä kaupungin keskellä. Siellä meillä on pastor Jordan Atanasov ja Seppo Lindgren, joka on Suomen romaneita lähetystyössä siellä, tekee yhteistyötä.
siellä paikallisen seurakunnan ja Jordanin kanssa. Siellä työ on mennyt eteenpäin ja Jumala tekee ihmeitä tuon seurakunnan kautta ja sen keskellä. Ja olemme saaneet olla myöskin Fidana voimakkaasti tukemassa, rohkaisemassa heitä tuossa työssä eteenpäin. Ja veljien työ on noussut myöskin virallisten tahojen tietoon ja heidät tunnetaan hyvin laaja-alaisesta rakkauden työstä, mitä he tekevät siellä köyhien romanien parissa. Ja kuinka ollakaan, tässä on paikallinen Sredetsin keskussairaala. Ja niin kuin näette, että se on parhaat päivänsä jo ulkoapäinkin elänyt kommunismiaikainen rakennus. Ja sieltä johtava sairaalan lääkäri soitti Jordanille ja sanoi, että kuule, tilanne on sellainen, että meidän lasten osastomme laitetaan kiinni, ellemme me tee mitään remonttia. Ja Jordan tiesi, hän oli itsekin siellä käynyt vierailemassa, kun joskus tietenkin romanilapsiakin tulee tilanteita, joissa he joutuvat sinne sairaalaan ja perheet kohtaa tragedioita ja asioita, jolloin lapsia siellä sairaalassa on. Ja Jordankin on siellä useita kertoja vierailut ja hän tiesi jo vähän, mistä on kysymys. Ja nyt tässä on nämä kuvat, eivät ole mistään hylätystä rakennuksesta tai sellaisesta, joka on jätetty vaille hoitoa, vaan nämä kuvat ovat muutaman kuukauden takaisia kuvia tuon sairaalan lasten vuodeosastolla. Ymmärrättekö näistä kuvista, minkälaisesta asiasta on kysymys? Siellä, niin kuin näette, nämä vuoteet ja patjat, nämä ovat aivan kamalia. Käymälät ovat tuollaisia, ja siellä ei ole ollenkaan myöskään pesutiloja. Siellä on hometta, kaikki paikat repsottaa. Ja veljet menivät sinne ja kävivät tapaamassa tätä johtavaa lääkäriä. Ja sydämet olivat veljillä herkkiä ja he heltyivät ja sanoivat, että kyllä me tulemme apuun ja me teemme tälle jotakin. Ja niin veljet keräsivät seurakunnasta joukon, keräsivät kolehtia, varoja kasaan ja lähtivät liikkeelle. Ja mitä alkoi tapahtua? Siellä alkoi pensselit heilumaan, naiset lähtivät maalaamaan ja siellä veljet hakivat laattoja kaupasta ja alkoivat laatoittamaan, pinnoittamaan, putsaamaan, tekemään työtä. Ja valtava innostus valtasi koko joukon. Ja 8 huonetta täällä lasten osastolla he laittoivat täysin uuteen uskoon. Ja kuten seuraavasta kuvasta näette, mitä tapahtui. Katsokaa kuinka ihana uusi huone, jossa on kaakelilattiat, uudet maalit seinällä. Ja myöskin Seppo oli aivan kuin etukäteen profeetallisessa hengessä Suomesta tuonut paketti autollaan jo aikaisemmin tällaisia hygienia sairaalapatjoja. He veivät myöskin nämä kaikki patjat sinne ja ostivat uudet petivaatteet. Ja katsokaa kuinka ilo täyttää myöskin sairaalan hoitohenkilökunnan, kun he saavat laittaa uudet patjat ja uudet petivaatteet nuihin. Ja tiedättekö, mitä tapahtui, kun tätä alkoi tapahtumaan? Bulgarian pääuutislähetys tuli paikalle ja tekivät jutun tästä paikallisiin 8:30 uutisiin otsikolla "Romanit auttavat bulgarialaisia". Se on valtava sanoma siellä maassa, jossa romanit ovat kakkosluokan kansalaisia, joissa romaaneita ei pidetä minään, vaan heidät hylätään ja painetaan yhteiskunnassa sivuun. Niin se oli aivan kuin kivet alkoivat huutamaan siitä, mitä tapahtuu siellä. Ja minut valtasi myöskin muistot omassa elämässäni profetaalisesta sanomasta, joka on pitänyt minua vuosikaudet niin kuin tässä työssä aina ajan hermolla, jotka olen pitänyt oman niin kuin silmieni edessä. Vuonna 2006 olimme Bosnia-Herzegovinassa tiimimme kanssa rukouksessa ja paastossa. Etsimme Jumalalta seuraavia askelmerkkejä, mitä meidän tulisi tehdä tulevaisuudessa. Meidän edesmennyt sisar Vukitsa tuossa tiimissä alkoi yhtäkkiä kaunilla tavalla puhumaan kielillä ja tiesin, että nyt on tulossa profeetallinen sanoma. Ja hain paperia ja kynää ja kirjoitin seuraavat ajatukset ylös, mitä hän sanoi. Te tulette näkemään Euroopassa laajan ja voimakkaan romaniherätyksen. Ja romaanit tulevat olemaan siunauksena niiden kansojen keskellä, jossa he elävät.
Ja huomatkaa, tämä oli 2006 ja elettiin aivan eri aikaa ja tilannetta. Ja niin kuin tähän hetkeen tuli tämä profeetaalinen sanoma minunkin eteeni, että Jumala, nyt se mitä olit luvannut, mistä puhuit, alkaa toteutumaan meidän edessämme laajamittaisella tavalla. Nämä herätykset valtaavat alaa ja myöskin se, että romaanit alkavat olemaan siunauksena. Eivät vain vastaan ota, vaan siunaavat kansoja, joiden keskellä he elävät. Mikä valtava Jumalan ihme tapahtui täällä Bulgariassa. Siellä veljet tekevät työtä. Ja minunkin sydämeni heltyi, kun kuulin ja juttelimme Sepon ja Jordanin kanssa tästä asiasta. Ja minä sanoin veljille, että kuulkaa, se on semmoinen homma, että nyt laitetaan iso pyörä pyörimään ja Suomesta rekka liikkeelle ja sairaalatarvikkeita rekka täyteen. Sänkyjä, patjoja, kaikkia mitä siellä sairaalassa tarvitaan, niin laitetaan liikkeelle, että te saatte lahjoittaa ja tehdä siellä hyvää. Ja Fidallahan ne saa nuo johtajat aina sitten harmaita hiuksia ja mä oon ihmetellytkin, että miten niillä on aina joka kerta hiuksia vähemmänkö. Meikäläinen menee lupaamaan asioita eikä ole rahasta mitään tietoa, mutta meidän täytyy toimia uskossa silloin kun tilanne on. Me emme voi odottaa huomiseen tai ensi vuoteen, vaan se tilanne on nyt ja tässä ja meidän täytyy toimia. Ja Jumala suokoon, me tarvitsemme 4000 euroa. Meillä on kaikki valmiina, nuo tavarat ja ne odottavat siellä Hämeen Mokialla, Hauholla. Kun me saamme rahat kasaan, niin heti rekka lähtee. Eli tässä on myöskin mahdollisuus olla mukana, jos haluat olla mukana niin, että tuo rekka pääsee lähtemään, niin sekin on mahdollista laittaa siihen taloudelliseen tilanteeseen olkapäätä ja lähteä yhdessä tekemään. Mutta uskon, että se tulee olemaan myöskin väkevä siunaus siellä, kun rekka tulee tuon sairaalan pihalle. Ja veljet ovat siellä vastassa ja ojentavat nämä tarvikkeet sinne paikalliselle seurakunnalle. Tätä siis tapahtuu, tätä tekee Jumala romanityössä tällä hetkellä. Toivon kipinä -kampanja alkaa jälleen meillä nyt syksyllä ja siellä toivonkipinä.fi-sivuilla voitte myöskin seurakuntana rekisteröityä, jos haluatte olla tavalla tai toisella mukana tämän syksyn aikana tekemässä lähetystempauksia, myyjäisiä, ruokailuja, konsertteja niin edelleen, että voimme olla yhdessä keräämässä varoja juuri tähän työhön, mistä olen teille tällä hetkellä puhunut, että me voimme osallistua näihin leireihin, että me voimme tehdä tällaista työtä ja olla mukana siinä, missä yhdessä meidän sisaremme ja veljemme siellä tekevät työtä. Ja että voimme olla myöskin auttamassa näitä hädänalaisia, että voimme talven aikana myöskin ojentaa auttavan kätemme, että voimme antaa polttopuita, voimme antaa ruokaa, voimme auttaa näitä perheitä niin, että ne selviävät sen kylmän talven ylitse. Siis tätä kaikkea on toivon kipinä. Me haluamme tämän teeman, tämän kampanjan, joka nyt lähtee, tämä on jo 5. vuosi ja se saa pikkuhiljaa meillä helluntaiherätyksessä niin kuin jalan sijaa, niin me haluamme tämän kampanjan tällä sloganilla viestittää toivon kipinä. Jumala haluaa antaa ja sytyttää toivon kipinän näihin romaaniyhteisöihin. Ja on hienoa, että voimme olla mukana tässä. Pieni toivon kipinä -video tässä ja sitten on jo loppupuolella.
Jumala haluaa olla sytyttämässä toivon kipinöitä näihin Itä-Euroopan romaniyhteisöihin, ja me voimme olla kaikki siinä omalta osaltamme mukana. Nyt on tilanne sellainen, että tämä minun ikään kuin info-osuus on nyt tässä takana, että vielä minulla on Jumalan sana, mutta minä en tiedä, miten teidän tilanne, jaksatteko vielä kuunnella vai lähdetäänkö jo syömään hirvisoppaa, miltä se teistä tuntuu. Joku sana minulla on, mutta meillä on Itä-Euroopassa ollut semmoinen tyyli ja tapa, että kun me pidämme niitä kokouksia ja nehän vähän sitten tosiaan aina venyy, niin meillä on siellä semmoinen sanomaton sääntö, että sitten kun on tarpeeksi, niin porukka vain nousee ja lähtee liikkeelle, että sitten kun sinusta tuntuu, että tämä on nyt ohi, niin ei muuta kuin lähdet syömään hirvisoppaa, että en minä siitä pahastu, jos nouset paikaltasi ja lähdet liikkeelle. Mutta haluaisin meille vielä täältä Jumalan sanasta nostaa tuolta Johanneksen evankeliumista luvusta 4. Siellä oikeastaan tuo konteksti, johon tämä lyhyt tekstikatkelma sitten liittyy, on tuosta Johanneksen 4. luvusta, sen jakeesta 1 aina tuonne 42. Se on siis tämä koko konteksti, jossa puhutaan Jeesus, kun hän oli Samariassa Syykkar-nimisellä paikkakunnalla ja tuli sinne Jaakobin kaivolle ja kohtasi siellä tämän syntisen naisen ja kuinka sitten loppujen lopuksi tämä herätys puhkesi tuolla samarialaisten parissa ja ihmiset ottivat Jeesuksen vastaan vapahtajana. Eli tämä on se konteksti, koko konteksti, mutta luen meille sieltä tämän kertomuksen sisältä muutaman jakeen, jotka ovat erittäin mielekkäitä, jotka ovat erittäin tärkeitä, johon sisältyy myöskin opetus, jonka Jeesus halusi opetuslapsilleen antaa. Eli Johannes 4:31 eteenpäin. Sillä välin opetuslapset sanoivat Jeesukselle, Rabbi, tule syömään, mutta hän sanoi heille, minulla on ruokaa, josta te ette tiedä. Opetuslapset kummastelivat keskenään, onko joku tuonut hänelle syötävää. Mutta Jeesus jatkoi, minun ruokani on se, että täytän lähettäjäni tahdon ja vien hänen työnsä päätökseen. Te sanotte, 4 kuuta kylvöstä korjuuseen, minä sanon, katsokaa tuonne, vainio on jo vaalennut, vilja on kypsä korjattavaksi. Sadonkorjaaja saa palkkansa jo nyt, hän kokoaa satoa iankaikkiseen elämään ja kylväjä saa iloita yhdessä korjaajan kanssa. Tässä pitää paikkansa sanonta, toinen kylvää, toinen korjaa. Minä olen lähettänyt teidät korjaamaan satoa, josta ette ole nähneet vaivaa. Toiset ovat tehneet työn, mutta te pääsette korjaamaan heidän vaivan näkönsä hedelmät. Tuossa ja tämän kokonaisuuden keskellä tulee valtava opetus, jonka Jeesus antaa opetuslapsilleen. Ja uskon, että tuo opetus, jonka Jeesus tässä antoi siinä hetkessä opetuslapsille, ei ollut vain sitä hetkeä ja aikaa varten, vaan se on ajaton, joka koskee myöskin tänään, tässä ja nyt meitä. Siellä Jeesus sanoi näissä jakeissa 32 ja 34 hyvin mielenkiintoiset sanat. Mitä se voisi tarkoittaa, mitä Jeesus sillä tarkoitti ja mitä se voisi tarkoittaa meille tässä ja tänään? Kun hän vertasi Jumalan tahdon toteuttamista ja sen, että hän vie lähettäjänsä työn päätökseen, hän vertasi sitä ruokaan. Mitä Jeesus tällä vertauksella, tällä ajatuksella halusi meille sanoa? Mitä hän halusi opetuslapsilleen sanoa? Me tiedämme jokainen sen, että se hyvä ruoka, monipuolinen ruoka, on terveen ja hyvän fysiologiamme perusta. Se kuuluu tähän ihmisyyteen ja elämään, että hyvä ruoka takaa sen, että myöskin tämä meidän fyysinen olemuksemme voi ja on hyvin. Ja se saa ne tarvittavat hivenaineet, ravintoaineet siitä ruuasta, minkä se saa. Me tiedämme, että se ei ole ainoastaan sitä puolta varten, että me saamme tarvitsemamme energian ja hivenaineet ja kaikki, mitä tarvitsemme siitä ruuasta, mutta me tiedämme, että se on myöskin ihmiselle nautinto. Se on sellainen, joka ravitsee jo itsessään hyvä ruoka ja sen syöminen ja se,
että siihen sisältyy monta kertaa tämä sosiaalinen aspekti. Aivan niin kuin mekin tänään olemme menossa syömään tuota hyvää hirvikeittoa, niin se maistuu vielä paremmalta, kun me teemme sen yhdessä ja näin porukalla osallistumme tähän ruokailuun. Hyvä ruoka siis sisältää monia tärkeitä asioita, joita me ihmisenä tarvitsemme. Ja tälle kaikelle on vastakohta yksipuolinen tai vajaa ruokavalio, joka aiheuttaa pitkällä tähtäimellä ihmiselle erilaista puutostilaa ja myöskin sitä anemiaa. Ei saakaan siitä ruuasta niitä aineita, mitä tarvitsee. Tämän vertauksen pohjalta, kun Jeesus puhuu, että hänen ruokansa on, että täytän lähettäjäni tahdon ja vien hänen työnsä päätökseen. Jeesus haluaa, että me kiinnitämme huomiomme hengelliseen ruokaan, joka ravitsee meidät. Jeesus haluaa tämän ruokavertauksen kautta tuoda meidät lähelle sitä ajatusta, mikä on meidän hengellinen ravintomme ja ruokamme, joka ravitsee sinut ja minut ja meidät. Jeesus tässä tahtoo toisin sanoen sanoa sitä, että Jumalan tahdon toteuttaminen ja täyttäminen ihmisen elämässä, sinun ja minun meidän elämässämme, se tuo onnen, se tuo levon, se antaa meidän elämällemme perustan ja merkityksen. Elämämme tarkoitus ja mielekkyys, sen löytäminen pohjautuu tähän, mistä Jeesus itse tässä mainitsi ja sanoi, mikä on hänen ruokansa. Toteutuuko tämä sama sanoma ja sana meidän elämässämme, sinun elämässä, minun elämässäni? Onko tuollainen samanlainen pohja vire meidän elämässämme tänään, että minun ruokani on, että minä saan täyttää lähettäjäni tahdon? Vaikuttaako se meidän sydän alassamme, niin kuin veljemme toi, että me olemme Kristuksessa, Pyhä Henki on meissä. Saako Jumala pitää tätä lähetyskokousta meidän sydämissämme jatkuvasti, että me haluamme täyttää lähettäjämme tahdon, tehdä hänen tahtonsa? Onko se ykkösprioriteetti minun elämässäni? Onko se ykkösprioriteetti meidän seurakuntiemme elämässä? Miksi tänä päivänä länsimäiset seurakunnat ovat pitkälti tällaisen hengellisen anemian valtaamia? Kun itse pääsen näkemään ja vertaamaan tänä päivänä länsimaita, Suomea ja Itä-Euroopan seurakuntia, niin kyllä täytyy sanoa, sisaret ja veljet, että niin paljon minä olen heiltä saanut ja oppinut, kun olen nähnyt sen heidän sydämensä palon ja sen tulen ja juuri tämän, mistä Jeesus sanoi, että vaikka he elävät puutteen ja vajavaisuuden keskellä, niin siitä huolimatta, kun he saavat tuon ruuan, joka täyttää heidän sisäisen tarpeensa, he voivat hyvin kaikesta huolimatta. Kun tuo sama ajatus, minkä Jeesus tässä toi, pääsee toteutumaan heidän elämässään. Heiltä olen oppinut tässä matkan varrella sitä, että uudelleen ja uudelleen, aina kun käyn heidän luonaan, elän heidän luona, istumme saman pöydän ääressä, murramme samaa leipää, jaamme iloja, murheita, niin siellä aina uudelleen tulee tämä ajatus, että Jumala, onko minun ruokani, niin kuin näillä ystävillä täällä Itä-Euroopassa, näillä romaaneilla, onko minun ruokani se, että minä tahdon toteuttaa sinun tahtosi? Monta kertaa, monin paikoin, olemme valitettavasti unohtaneet tämän Jeesuksen opetuksen. Samanaikaisesti, kun meillä Suomessa, länsimaissa, voi olla ulkoisesti kaikkea tarpeeksi ja yltäkyllin, ja joskus liikaakin, samanaikaisesti me voimme elää hengellistä alennustilaa ja anemiaa. Me voimme elää hengellistä alennustilaa ja anemiaa siitä huolimatta, että meillä on kaikki, mitä me ulkoisesti elämäämme tarvitaan. Jos tänään sinun sydämessäsi käy yhtään sellainen vire, että koet hengessäsi tällaista anemiaa,
koet hengellistä alavireisyyttä, alennustilaa, niin tänään on minun, tänään on sinun, tänään on meidän hetkemme ja päivämme. Älkäämme tyytykö siihen, missä me olemme nyt, vaan alkakaamme rukoilemaan ja lähestymään Herraa ja kyselemään, Jumala, mikä on se minun ruokani? Mikä on se minun peltosarkani, johon sinä haluaisit, että minä tarttuisin, että minä voisin olla toteuttamassa lähettäjäni tahtoa? Elämän onni ja tyytyväisyys, se voidaan loppupelissä löytää hyvin yksinkertaisesti, jos me elämme tämän Jeesuksen opetuksen todeksi. Olen lukemattomat kerrat, rakkaat ystävät, istunut romaanikodissa, jossa on maalattia, jossa ei ole sähköä, jossa ei ole vettä, jossa ei ole mitään länsimaisia mukavuuksia. Silti he ovat olleet ja ovat paljon rikkaampia kuin minä. Olen häpeillen joutunut painamaan pääni alas ja sanomaan, Herra, nämä ihmiset ovat löytäneet sen, mitä me etsimme lännessä. He ovat löytäneet sen, mitä me etsimme ja minkä me olemme tietyllä tavoin monin paikoin hukanneet täällä. Jeesus jatkaa tätä jakeessa 36. Hän vie eteenpäin tätä opetustaan. Ja hän asettaa siellä jakeessa 35, hän asettaa tällaiset vastakohtaparit, kun hän sanoo, että te sanotte vastaan, minä sanon. Huomaatteko tämän jakeen 35, kun Jeesus aloittaa, te sanotte 4 kuuta kylvöstä korjuuseen, minä sanon. Ja sitten katsokaa tuonne, tai vanha 38-käännös sanoo, että nostakaa silmänne. Nostakaa silmänne, nostakaa päänne, nostakaa katseenne. Jeesus asettaa tällaisen vastakohtaparin. Tällaisen hengellisen anemian vallatessa. Ja tällainen näköalan puute, kun tulee ja se valtaa alaa, niin me emme kykene näkemään niin kuin Jeesus näkee. Tulee inhimillinen näköala. Tulee ajatuksiin tämä, että vielä sadonkorjuu odottaa, ei nyt ole aika. Me saatamme ruveta miettimään, ei nyt ole herätystä, ei nyt kannata tätä työtä tehdä. Ei kukaan tule uskoon, ei kukaan halua kuunnella Jeesuksesta ja niin edelleen. Meidän puheemme, meidän ajatuksemme alkavat ruokkimaan meidän tekojamme ja me lamaannumme. Ja meistä tulee näitä ihmisiä, jotka sanovat 4 kuuta kylvöstä korjuuseen. Me puhumme aina vain, että ei nyt, ei tänään, ei kannata. Tämä peli on menetetty. Tämä negatiivinen ajattelumalli ja ajatus, se vain on niin kuin kierre. Se kasvaa ja kasvaa ja kasvaa ja loppupisteessä me itse ja meidän seurakuntamme kuolevat hengellisesti. Mutta mitä vastalääkettä Jeesus tähän antoi? Hän sanoi, nostakaa silmänne! Halleluja! Siellä oli toisenlainen näköala, joka tuli Jumalan valtakunnasta. Se tuli Jumalan valtaistuin salilta tuo näkökulma ja ajatus. Ja ystävät rakkaat, siihen meidän täytyy päästä tänä päivänä uudelleen täällä Suomessa ja lähetyskentillä. Satoa on kypsää, sitä on niin lähellä kuin kaukana. Ja meidän täytyy nuo Jeesuksen sanat ottaa uudelleen meidän elämämme ylle. Vilja on kypsä korjattavaksi. Satoa on, ihmisiä on. Mutta valitettavasti, kun me alamme negatiivisuuden kierteeseen, niin käy helposti niin, että tuo sama mieli valtaa meidän ajatuksemme lähetystyöstä ja niistä kentistä, mitkä odottavat Jumalan sanan korjuumiehiä. Ei kannata, rahat loppu. Pitää supistaa lähetystyöstä, vedetään lähetit pois kentältä, ei meillä ole varaa. Tänä päivänä helluntai
uskovat, minä mukaan lukien, me olemme rikkaampia kuin koskaan aikaisemmat sukupolvet ovat olleet. Ja mitä he tekivät? He rakensivat nämä kauniit temppelit. He lähettivät lähetystyöntekijöitä. Heidän sydämessään paloi, tuo lähetys tuli ja tuo näkyy. Nostakaa silmänne. He olivat valmiita näkemään vaivaa, uhraamaan itsensä, antamaan kätensä ja jalkansa Jumalalle, koska he näkivät Jumalan silmin. He näkivät niin kuin Jeesus näki tässä opetuksessaan. Meidän tulee palata takaisin alkulähteille, aivan kuten alkuseurakunta siellä apostolien teoissa. Voi että se on mahtava kirja. Se on sellainen kirja, että jos on mieli maassa, niin kuule avaa apostolien teot. Siellä tapahtuu. Siellä on asioita, joita me saamme myöskin itsellemme ammentaa. Siellä paastottiin, siellä rukoiltiin, siellä etsittiin Herran kasvoja, että virvoitus tulisi Herran kasvojen edestä. Ystävät rakkaat, Itä-Euroopan romaneiden kohdalla minun sydämessäni päivin ja öin näen sen sadon, joka on kypsynyt korjattavaksi. Ja tiedättekö, ellemme me korjaa, se mätänee. Se painuu vainiot maahan ja ne mätänevät. Nyt on toimittava, nyt on mentävä, nyt on mentävä ja kerrottava Jeesuksesta ja korjattava sato talteen. Ja Jeesus jatkaa aina vain tätä syventäen tätä opetustaan niissä jakeissa 36-8. Tiivistettynä Jeesus odottaa meitä kaikkia elopellolle. Kaikilla on tehtävä ja paikka. Älä ajattele koskaan, mitä sinulla ei ole, vaan mitä sinulla on, sitä hän haluaa käyttää. Me monta kertaa näemme itsemme niin vajavaisina ja ajattelemme, että kun minulla ei ole sitä lahjaa, kun minulla ei ole tätä kykyä, kun minulla ei ole tuota eikä tätä eikä tuota, ja se on loputon kierre. Näinhän se on. Ei meillä kaikilla ole kaikkea, mutta se, mitä sinulla on, anna se Jumalan käyttöön, sillä hän haluaa käyttää sinua ja minua. Me kaikki iloitsemme yhdessä. Oliko tässä, kun Jeesus opetti, sanoiko hän, että kylväjä on katkera ja kateellinen sille, joka leikkaa? Ei, puhe pois siitä. Ei, vaan he yhdessä iloitsevat, että sato tulee korjatuksi Jumalan valtakuntaan. Ei ollut kateutta eikä katkeruutta, että joku toinen sai olla siunaamassa taivastielle ja joku toinen sai olla vain kylvämässä. Jokaista tarvitaan, ellei ketjun jokainen silmukkale kohdallaan. Siitä puuttuu jotain. Jokaista tarvitaan. Meidän tehtävämme, olkoon se mitä tahansa, niin me iloitsemme yhdessä, että sato tulee korjatuksi. Jeesus myöskin viittasi mielenkiintoisesti tässä, kun hän puhui sadosta, josta he eivät olleet nähneet vaivaa, siis nämä opetuslapset. Mitä hän tarkoitti, mihin hän viittasi? Hän viittasi vanhan testamentin profeettoihin ja pyhiin sekä Johannes Kastajaan, joka oli kulkenut heitä edellä. Ja siihen hän totesi ja sanoi, että te saatte olla korjaamassa sitä satoa, jota he ovat olleet kylvämässä. Samoin on tänään meidän kohdallamme. Me rakennamme edellisten sukupolvien palvelustehtävän päälle. Meillä on valtava historia helluntaiherätyksellä Suomessa. Meillä on valtava lähetyshistoria, josta kuulen aina uudelleen ja uudelleen, kun liikun tuolla Euroopan kentillä, kuinka siitä puhutaan, kuinka Suomen helluntailaiset ovat olleet seurakuntia, joilla on ollut lähetystuli. Meillä on ollut valtava historia ja me rakennamme edellisten sukupolvien palvelustehtävän päälle. Mutta mitä me jätämme jälkeemme? Onko niin, että meidän jälkeemme tulee jälleen niitä, jotka saavat korjata sadon meidän työstämme? Silti ilo ja riemu on yhteinen. Sen takia ei tulisi antaa myöskään periksi, vaan nähdä, niin kuin Jeesus sanoi, nostakaa silmänne. Nähdä pitemmälle, nähdä sinne, minne Jumala näkee.
Jeesus tahtoi siis tämän kaiken keskellä nostaa hyvin tärkeän opetuksen, ja hän halusi viestittää näitä asioita ja antoi ajattoman opetuksen, joka koskee meitä. Siis ensimmäisenä Jumalan tahdon täyttäminen tuo onnen ja levon. Se on parasta ihmiselle. Toisena asiana satoa on, nostakaamme silmämme, ei ole aika painaa päätä alas ja antaa periksi. Ja kolmantena asiana sinua tarvitaan, meitä kaikkia tarvitaan. Haluammeko olla mukana sadonkorjuun ketjussa? Aamen. Päätetään rukoukseen ja ollaan tässä hetki Herran kasvojen edessä. Ja Herra, me tiedämme, että sinun sanasi on niin ja aamen. Se on iankaikkinen ja se on muuttumaton. Herra, ajat muuttuu, ihmiset muuttuu, mielipiteet muuttuu, mutta Jumalan sana, se on kestävä perustus ja pohja meidän jalkojemme alla. Se on meidän jalkaimme lamppu, joka ohjaa meidän elämäämme. Ja Herra, tänäänkin tämä opetus, jonka sinä kerran annoit opetuslapsillesi, Herra, se on voimassa tänäkin päivänä. Nuo muuttumattomat periaatteet, jotka heille annoit tuon opetuksen kautta, ovat voimassa tänään. Ja anna meidän kätkeä, Jumala, tämä sinun sanasi, Herra, meidän sydämiimme, niin että se muuttuu elämäksi. Jumala, että se vaikuttaja saa meissä vaikutusalaa. Että Jumala, me tahdomme olla mukana, Herra. Me tahdomme olla toteuttamassa meidän Herramme tahtoa meidän omassa elämässämme. Me haluamme nostaa päämme, katseemme ja nähdä vainiot, jotka ovat vaalenneet. Ja haluamme tarttua toinen toisiamme kädestä kiinni ja sanoa, tehdään yhdessä. Vain yhdessä me voimme. Yksin me emme voi kukaan, vaan yhdessä me voimme kerätä sen sadon, joka on kypsynyt leikattavaksi meidän silmiemme edessä. Herra, kiitos, että Vimpelin helluntai-seurakunta saa olla seurakunta, jolla on loistava tulevaisuus. Jolla on loistava tulevaisuus edessään, kun Jumalan voima tarttuu tämän paikkakunnan ylle. Että Jumala, täältä vielä tulee, Herra, satoa sisälle sinun valtakuntaasi. Että Jumala, täältä vielä lähtee lähetystyöhön ja lähetetään. Herra, niin kuin nuo sukat ja huovat ja nuo ovat lähdössä rakkauden osoituksena, ne tekevät Jumala työtä siellä. Herra, kiitos, että lähetyspiiri olkoon siunattu täällä, että Jumala siellä lähetyspiirissä koetaan Jumalan voimavaikutuksia, että he saavat rukoilla romaanilähetystyön ylle väkevää Jumalan siunausta ja ilmestymistä. Herra, anna siunauksesi tämän seurakunnan ylle. Anna tämän mennä eteenpäin Jeesuksen Kristuksen nimeen ja vereen. Herra, täytä omasi hengelläsi. Täytä meidät sinun voimallasi, Herra, että voimme olla todistajia. Voimme olla niitä, jotka vievät viestiä Jumalan valtakunnasta. Herra, siellä missä me liikumme ja olemme. Jeesuksen nimessä olkaa siunattuja ja kätkettynä hänen verensä alle. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Hetki on läsnä, ylistän Herraa, hyvyydestänsä tahdon mä laulaa. Syntini kaikki anteeksi antoi, ristillä kantoi tuomioni. Ylistän Jeesusta, en synnin kahleita, mä kannan matkallain ja siksi laulan ain, mä vapaana, halleluja, kotiin on, mä matkallaan, kiitosta laulan.